Joo, katsotaanpas tuosta pakettia. Pakettia, sieltä on Petriltä. Rekordin Petriltä tullut pakettia ja... Petriltä ja kumppaneilta. Jätesäkki. Siitä voi pevillekin Pimsaloralle sitten tarjota vaikka karkkia ja... Sitten on pipo. Tuommoinen paeta. Tuommoinen paita, olen somelainen. Tuommoinen paita, internet on ihan. Tuossa on takapuolet. Sitten on tuommoinen huppari. Reeni ja horo reeni. Ja tuossa on huppari toisesta puolen, pillumagneetti. Noin. Ja lasitti oli vielä. Nämä lasit ovat sitten piehällä, että kun tullaan Petrin keikalta taksilla kotiin ja silmäpussit on isommat kuin Nelson Mandelan pallit, niin nämä voi olla sitten suojana. Joo, iso kiitos Petrille ja Brad Burstille ja kumppanille sinne. Ja tämmönen paita kun on pienellä, niin kyllä sitä passoa kettua käyttää kolossa. Ja, ja hyvä, että tuli nyt useampi paita, jos tahriittuu tulla reissussa, niin saa panna sitten vaihdettua. Ei siinä mitään, se on 5x15 Iisalmesta täältä tähän.